Jaa, meniköhän bonukset? Katto meni, mutta bonus säilyi. Haluamme palkita huolelliset kuljettajat, joille sattuu harvoin vahinkoja. Siksi IF-loistokuskin bonus kestää alenematta 1 kolaroinnin. Tämän halusimme kertoa mieleenpainuvalla tavalla. Käänsimme auton katolleen ja asetimme sen kadun varteen Helsingin keskustaan. Näin homma hoitui. Katto meni, mutta bonus säilyi. IF-loistokuskin bonus kestää 1 kolaroinnin. Loistokuski.fi